So liebte dich das Meer aufs Neu, sich Margebold vermählen. Da alles Volk zu Hof und Land mit Lied und Treuen in Drang, die Königin im Lande, die Gattin sich zu küssen, dasselbe tut ihn unbeschlossen, des Hofes Wunsch, des Landes Willen, gütlich zu erfüllen, in will wieder Hof und Land, in will selbst gegen dich, mit List und Güte weigert sich, bis Tristan du ihm drohtest, für immer zu meinem Hof und Land würdest du selber nicht entsandt, dem König die Braut zu frein. Da ließ es denn so sein. Dies wundervolle Weib, das mir dein Mut gewann, wer durfte es sehen, wer es kennen, wer mit Stolze seines nennen, ohne selig sich zu preisen, der mein Willen mir zum Nahen wagte, der mein
das Licht tief, geheimnisvollen Grund. Wir Macht der Welt in Kiitos paljon. Ja, Sitten ne ne tuolit. Joo. Nyt on Jere sun hetki. Nyt on mun hetki. Joo, taas hyvät. Kiitos. Thanks vaan muutkaan. Mikäs nyt voisi olla ensimmäinen sana? Wow. Kiitos. Se tietenkin voisi nyt kehua sitä ja tätä ja tätä ja sitä ja... Mutta haukutaan ensin vai? ei haukuta, mutta mehän kaikki kuulimme sen. Tuli tällainen asia ensiksi mieleen. Kyllä tämä on ihmeellinen tämä saksan kielen korrekti ja täsmällinen ääntäminen. Ja siis mä olisin voinut kirjoittaa koko tekstin paperille tuossa. No hyvä. Siihen pyritään. Eli siis kun tänä päivänä oikeastaan enää koulussa opisi saksaa nykyään, niin sitä enää se on niin kuin kadonnut melkein meidän koulusta. Että, no, se oli tietenkin ollut siellä nyt pitkään Saksassa ja siellä täällä muun muassa 5 vuotta siellä Badische Staatstheaterissa. Sieltä aloitettiin, joo. Se oli vähän mulle semmoinen Hochschule für Musik siihen aikaan, että siellä mä opin kieltä ja sitten perusohjelmiston ja mulla oli upea opettaja, professori Roland Herman, joka oli itse tehnyt 33 vuoden uran Zürichin oopperassa ja hän opetti sitten professorina Karlsruen musiikkikorkeakoulussa ja mä menin hänen yksityisoppilaaksi ja siinä töitten ohella kun tein semmoinen 20 roolia joka vuosi, kävin vielä hänellä tunneilla ja tehtiin erinäköisiä konsertteja ja muun muassa hänen tämmöisissä minikonserteissaan hänen idea oli se, että jos ollaan lavalle menossa tekemään joku iso rooli, tai on ehkä tulevaisuudessa tiedossa, niin ne pitää aina testata pienissä paikoissa ensin. Ja jotenkin silloin laulettiin monennäköisessä kivenkolossa ja hotellin sunnuntaibrunssilla ja muualla ja laulettiin ihan kunnon ohjelmistoa. Ja just se paras oli siihen aikaan, kun on nuori opiskelija, että kun kaikki ei ehkä mene aina niin putkeen, ei välttämättä kokeneena ammattilaisinakaan, mutta siinä syötiin yleisön kanssa sen päälle ja se piti vain kohdata. Ja mä oon siellä esimerkiksi ensimmäisen kerran laulanut just näitä Wagner-repertuaria, Landgrafia muun muassa ja Markea on tehnyt siellä ensimmäisen kerran jo silloin alkuvuonna. Että se on aina niin kuin lämpimät muistot, kun palaa näihin monologeihin, vaikka on tehnyt sen jälkeen lavallakin monessa produktiossa, niin aina muistuu ne juuret mieleen. Että mitä vuosia suurin? Eletään vuosia 2005-2008. Mä olin hänellä oppilainen. Joo. Ja niin, vuoteen 2010 sä ehkä olit siellä Badenin. No mä olin niin kuin, 2009 joulukuun asti, niin mä olin niin kuin vakituisesti kiinnitettynä ja sitten vielä 2010 keväällä muutama produktio, muun muassa Ring tehtiin siellä ja lauloin silloin noita Fafner-jättiläisiä ja Hundin. Siellä varmaan joutuu siellä oopperatalossa laulamaan vaikka minkälaisia rooleja, pieniäkin rooleja. Joo. Ja niistäkin on hyötyä. Niistä on erittäin paljon hyötyä, että lavan kokemus on, niin kun on se sitten isossa tai pienessä roolissa, niin se on aina erittäin tarpeellista nuorelle kokemattomalle laulajalle. Ja tietysti sitten mitä isompi rooli ja oletko ensiltä miehitys ja minkä kokoisessa tasoisessa talossa, niin paineethan kasvaa. Että ei se juurityö, se laulaminen sinänsä mihinkään muutu. Kyse on siitä, että kuinka paljon sitä pystyy toimittamaan siitä osaamastaan asiasta sitten paineen alla. Et se on ehkä se, niin kun, mistä mulle maksetaan myöskin sitten. Kun tämä nyt on tietenkin Wagner-seuran järjestämä, niin täytyy nyt kysyä, että sullahan on ollut aika paljon Wagner-rooleja nyt läpi uran. Mulla on täällä pieni paperi siitä, että lauloit Daalandia muun muassa Chicagossa. Olet paljon muuallakin varmaan laulanut sitä Daalandin roolia. Onko Wagner sulle niin kuin läheinen, hyvin läheinen, erittäin läheinen?
No kyllä se nyt on niin kuin erittäin läheinen. Mähän olen tietysti tullut Wagnerin maailmaan vähän niin kuin kiertoteitä. Toki pitää muistuttaa, että kyllä mä olen sitten jo Karlsruhessa toisella kaudella niin laulanut ensimmäisen Wagner-roolin, joka oli Siegfriedin Fafner. Ja sitten siitä tuli heti siinä ensimmäisellä kausilla, silloin kun oli kiinnitettynä, niin mä laulan just molemmat Reinikulan Fafnerin ja Siegfriedin ja sitten Hundingin ja Fasoltin myöskin. Näitä pienempiä tituleja siellä. Kyllä mä siihen on päässyt niin kuin kiinni, mutta tietysti vanhemmat kollegat ja kykenevämmät kollegat ainakin siihen aikoihin, niin kyllä ne piti tiukasti kiinni näistä Wagner-rooleista myöskin, että ne pitää myöskin ne paikat itselleen laulaa, että sitä ei niin kuin pelkällä jatkumolla ja raameilla saa, että se pitää sitten pikkuhiljaa olla ja odottaa vuoroa ja sitten kun paikka tulee, niin laulaa riittävän hyvin, että saisi seuraavankin tarjouksen. Ja mulle on monen mutkan kautta niin käynyt, mutta mä aloitin enemmän niin kuin pääpaino oli Händelin musiikissa, koska Karlsruhessa oli se Händel-Festspiele, vuosittain 2 Händelin oopperaa, 1 oratorio. Ja talo tietysti säästi rahaa, kun kuukausipalkkasta laulajaa käytettiin siinä ja nuorelle bassolle ne oli niitä ensimmäisiä rooleja, missä oli aarioita. Ja yleensä niin kuin Händelin oopperassa jopa bassolla on 3-4 aariaa. Tietysti pääroolille 7-8, mutta siinä ehti paljon oppia ja siitä sitten siirtyi enemmän niin kuin sitten tämmöiselle italialaisen bel canto repertuaarista. Verdi oli aika keskeisessä asemassa jossain kohtaa, mutta sitten markkinathan se osoittaa, että mitä lauletaan, että sitä lauletaan, mitä tarjotaan ja ehkä semmoisia niin kuin erityiskykyjä, mitä mulla on itsellä, niin ne sopii parhaiten saksalaisen repertuaarin ja itse on sitten tullut tää Wagner ja tietysti kun lauloin ensimmäisen Hagenin ja se meni hyvin, niin se naulasi sitä asemaa aika paljon lisää. Niin, eikö sulle vissiin nykyään annetaan nimenomaan näitä vähän aika hyvin paljon vaikeampia rooleja, Hagen ja ehkä oliko Nabukossa sitten? Joo, Zakkaria. Joo, ja sitten tietysti kyllä mä niin sanotusti laulan sitä täyttä repertuaria, eli tulee sitten myöskin tämä venäläisen repertuaarin Hovansina, Ivan Hovanski ja tämmöisiä niin kuin ei niin mukavia tyyppejä. Että jotenkin ehkä koomisia rooleja mä en ole urallani vielä halunnut yhtään, vaikka mielestäni oli todella hauska ihminen. Ehkä ei se korreloidu sitten lavalla, että mä joskus niin kun ensimmäinen tämmöinen maailman suurtalo, mihin pääsin laulamaan, oli Bayerin valtio-opera Münchenissä. Ja 7 ensimmäistä roolia oli papin rooleja. Jotenkin, että aina koetaan, että mä oon vähän semmoinen joku papin rooli, mikä on vähän semmoinen niin kuin, tiedätkö, ei niin hyvä pappi. Mä oon yleensä joku tai paha kuningas tai tämmöinen, niin ne tuntuu jotenkin osuvan minun kohdalle. Se on minun kohtaloni. No Johan, vähän tuli niin kuin miettineeksi ja puhuttiin tässä ennen tätä tilaisuutta tästä Don Carlosista tai Don Carlosta, miten voidaan sanoa. Että sä olet laulanut tietenkin sen Inquisitorin ja Filipin. Inquisitori on ehkä jollain tavalla tuntuu, että hän on se paha ihminen siinä. On se, joo. Mutta tietyllä tavalla hän kuitenkin uskoo, että hän on oikeassa asiassa. Niin, siinä. Miten se siis, mä hyppään takaisin tuohon Händeliin, meinaan laulatko sinä koloratuuria ja kuvioita, kaikenlaista. Eihän se ollut mitään helppoa sekään. No ei, se ollut helppoa, mutta se oli niin kehittävää. Että kyllä mä muistan ensimmäinen ihan ekalla kohdalla, kun tästä sanottiin, ja sitten oli semmoinen Händelin oratorio kuin Susanna. Ja mä harjoittelin sitä sitten omassa keittiössäni ja silloinen vaimoni, nykyinen ex-vaimo, ei tästä syystä kuitenkaan. Sanoi mulle rakastamaan sävyä, avasi koputti ja avasi ovea ja sanoi, että et sä mikä uskottava itsekään. Et siitä lähdettiin, mutta sit mä oon myöskin semmonen ihminen luonteeltani, että jos joku mulle sanoo, että sä et ehkä tuohon ihan pysty, niin se vaan lisää mun motivaatiota. Sitten mä sanon muutamat kirjosanat ja sanon vaan, että kyllä tää vielä menee ja kyllä se sitten lähti menemään. Että mä opin Händelissä sen hyvin tärkeän opin. Että se tempo voi olla hidas ja se tempo voi olla tosi nopea, mutta älä valitse sitä välitempoa. Se on kaikista vaikein. Se on jotenkin, niin kuin, en mä tiedä oliko se sitten mulla vaan, mutta ajatuksellisesti jotenkin näin, että se niin kuin auttoi paljon sitten ja kyllä ne sitten kyllä niitä kun treenaa asioita, niin kummasti oppii. Jos sulla on tällainen mielipide noista, niin miten sä tulet toimeen näiden orkesterin johtajien kanssa, joilla on varmaan omia mielipiteitä tästä kanssa tempoista? No, mä oon kyllä tullut hyvin toimeen ja
Agenttini joskus sanoi, että mä aina niin kun, mä tulen erityisen hyvin toimeen kaikkien hullujen ja erikoisten kanssa. En mä tiedä, ehkä se on semmoinen, niin kun mä yritän löytää sieltä sen idean ja sitten loppukädessä kuitenkin tiedän sen, että mä pystyn tekemään sen, mitä mä pystyn ja olen avoin ja kokeilen kaikkea. En mä tiedä, se varmaan auttaa. He tykkää siitä, että ihminen yrittää kaikkeensa. Ja ehkä jos ymmärtää sen psykologian siellä taustalla, niin ei niin kuin liian aikaisessa vaiheessa myöskään rupea sanomaan, että hei, minä olen laulaja, minun pitää ajatella tätä lauluasentoa ja se, että minä hengitän tässä, että kun te ymmärrä maestro, niin siinä tietää, että varmasti ei tule uutta keikkaa. Kokeile kaiken ensin ja kyllä se niin kuin viisas hullu kapellimestarikin tajuaa sen, että jos laulaja ei saa sitä menemään, niin pitää keksiä jotain muuta. Ja sullahan on nimekkäitä orkesterinjohtajia täällä, koko mä en jaksa nyt katsella näitä papereita, mutta tuossa aikaisemminkin juttelin, että sä vissiin teit sellaisenkin tempun tässä Don Giovannissa, että lauloit 2 roolia. Joo. Kerran siellä oli Commendatore ja sitten Masetto. Joo. Niin sanottu Prahan versio tästä teoksesta. Ja tosiaan sen pääsin tekemään. Se oli Nikolaus Harnoncourtin Elämän viimeinen opera, minkä hän teki. Minä olen ollut siellä. Noniin. Teatse an der Wien, eli nykyinen musiikki Teatse an der Wien. Tehtiin siellä ja harjoiteltiin itse asiassa Nikolaus Harnoncourtin kotona sitten St. Georgeissa tuolla Itävallassa. Ja se oli kyllä ainutkertainen kokemus sekin, mutta on jäänyt mieleen. Ja mun mielestä ne roolit sopi loistavasti yhteen. Siinä oli mukavasti tekemistä läpi illan ja Masetto ja Contouri tosi eri luonteiset ja toisessa vähän pidempää linjaa, mutta ne liikkuu äänialaisesti just sopivat toistensa kanssa. Ja minun mielestäni voisin tehdä useamminkin. Heti lähtisi keikalle mieluummin niin kuin tuplaroolina kuin pelkkänä Contourina tai Masettona. Niin sitä Prahan versiota ei oikein sillä tavalla yleensä. No se koetaan ongelmalliseksi, että sit kun se on kuitenkin tehty tämä keisarillinen loppukohtaus, missä sitten on se happy end, niin kun pitää aina saada siihen, niin siinähän sitä ei tehdä, että se loppuu siihen Don Giovannin kuolemaan sitten. Ja sitten koetaan niin muuten, että se pitäisi tehdä kokonaisena ja sitten mukaan ei ehdi tekemään sitä vaihtoa siitä. Mun mielestä se on vaan mielikuvituksetta, että pikavaihtoja on ennenkin tehty. Sitten toisaalta niin kyllä sitten lauletaan 2 tenoriaaria, vaan vaikka toinen oli vain Prahan ja toinen oli Wien. Kyllä. Se on toinen tarina. Kyllä, ja Elviran ja joo, näin on. Mulla nyt on tässä yksi tällainen paperi, jota mä nyt en malta olla lukematta. No niin. Se koskee siis Daalandia. Siellä 2 vuotta sitten ehkä Chicagossa. 23 syys-lokakuu. No, ja siellä oli siis, siellä lauloit Daalandin roolin ja tämä itse esitys sai hyvät ja vähän huonot arvostelut, se vähän vaihteli. Mutta sitten kun päästään niin kuin tähän Mika Kareksen roolitulkintaan ja lauluntaan, niin täällä on koko kappale. Yleensähän ne kirjoittaa 1 lauseen ja pilkku ja sitten jostain seuraavasta laulajasta jonkun pari adjektiivia. Tässä on koko kappale. Jos mä nyt oikein hävyttömästi täällä luen sen ääneen. Taivas varjele, mitä siitä tulee? Tää nyt on käynyt kyllä siis AI:n kautta. Siis Noniin. Käännetty englannista suomeksi, mä vähän korjailin sitä. Mika Karesin Daaland oli inspiroitunut ja antoi roolille Wagnerin sille säveltämän syvyyden. Tarvittaessa käskevä, muina aikoina herkkä, jopa juonitteleva hajaissaan avioliittoajatuksena tyttärelleen. Kares oli täydellinen wagnerilainen linjausten selkeästi jäsentämisessä. Melismoilla, joita jotkut esiintyjät karsivat, Kares lauloi täydellä äänellä ja loi roolin auktoriteetilla ja vakaumuksella. Eli tein sitä papina. Mutta tällainen, tämä oli jossain International Opera-lehdessä, sieltä mä olin napannut tämän, että kyllähän näitä Wagner-rooleja sulla on ollut. Nyt tämä, kun me kuulimme tämän Marken tässä, niin hetkinen seuraava Wagner-esitys Suomessa on kai juuri. Kyllä, siis juhlaviikolla tulee Kansallisoopperan ja Kansallisoopperan ja juhlaviikkojen yhteistuotantona niin tulee Tristan mut Isolden toinen näytös. Ja se oli 21. päivä elokuuta. Musiikkitalossa. Hannu Lintu johtaa, Camilla Nylund, Isolde, Tristan Russell Thomas, minä teen Markea, Jere Hölttä, Melot. Että semmoista mainosta myöskin.
mukava päästä sitten tekemään sekin ja toivotaan, että yhteydet kulkee. Siis tässä on semmoinen tilanne, että me siinä harjoitellaan, koska meillä 16, 17, 18 päivä ja 19 päivä pitäisi olla kenraalinäytös, johon mä en pääse, koska mä matkustan Bayreuthtiin. Ja mulla on 20. päivä siellä Götzedämmerung. Ja sitten mä tulen aamulennolla esityspäivänä ja hyväksyy tämän. Eli toivomme, että Finnair tai joku muu Lufthansa kulkee. Että Markinkin pääsee, mutta siitä on koko päivä aika tulla. He halusivat, mä sanoin, että tämä on sitten niin kuin, tämä on se teidän riski sitten, mutta he sanoivat, että heillä on cover-systeemi, että hyvä viesti tulee sitten tilalle, jos pääsee. Mutta mä sanoin, että no, selvä. Onpa aika hurja. On joo. Täällä se on ollut niin mukavaa nyt nämä viimeiset kuukaudet. Sua on ollut tilaisuus niin kuin kuulla siellä täällä Suomessa. Sanotaan, moni on varmaan teistä ehkä käynyt Tampereella, jossa oli viimeiset kiusaukset. Ja sehän oli varsin mielenkiintoinen ja vaikuttava esitys. Siellähän oli vähän sellainen tilanne, että keskellä viikkoa siellä oli tilaa kauheasti. Ja kun täältä Helsingistä lähtee lauantaina sinne, niin silloin piti tapella näistä lipuista vähän. Mutta siellä oli varmaan hyvä tehdä sitä. Oli hyvä tehdä ja mä nautin erityisen paljon, pitää nostaa niin kuin Mikko Kouki koko tiimeineen esille. Että mä olin myöskin itse ylpeänä esitin sitä toteutusta ja varsinkin niin valotekniikka ja kaikki toimii erittäin hyvin. Ja on suuri ilo esittää suomen kielellä tietysti roolia, että niitä ei ole paljon mun uralla nyt ollut, mutta tänä keväänä nyt sitten tulee enemmänkin sitä. Joo. Sitten se siirtyy Savonlinnaan. Se siirtyy Savonlinnaan, että 4 esitystä siellä sitten vielä. Ja tämmöinen niin ensimmäinen laatu on tämmöinen Suomessa tämä yhteistyö Tampere-Savonlinna. Se on varmaan niin kuin kuitenkin nykyaikana, kun tukieurot laskee kaikilla muilla, ehkä nyt Kansallisoopperalla pysyy vielä kuitenkin, niin pitää keksiä luovia tapoja, että koko maassakin jotain soisi. Entäs sitten tämä Don Carlos? Ja oliko se niin, että sä olit vain yhdessä kerran? Niin. No tämäkin on monimuotoinen tarina, mutta joo. Ja siis Tiina Koskela soitti mulle se oli tammikuun varmaan toinen viikko tai joku tämmönen ja sanoi mulle, että et sattuisi millään olemaan vapaana, että heiltä tästä putosi nyt Inquisitori pois, että heillä pitäisi 12 näytöstä miehittää. Mä sanoin, että no siis en todellakaan ole näihin kaikkiin näytöksiin vapaa. Että jos sä nyt haluat, niin voimme sieltä katsoa, että mitä voisi olla. Ja sieltä löytyi 1 harjoituspäivä ja 2 esitystä. Tämä toinen siis esitys peruuntui, koska tuolla viimeisten kiusausten harjoituksissa, jossa oli lauantai-päivänä, se olisi ollut helmikuun lopussa, niin mä putosin sieltä lavasteesta selälleni. Ja siitä lähdettiin sitten ensimmäisenä sairaalaan, ei suinkaan enää esitykseen, että se oli siitä taputettu se toinen. Ja sitten tämä harjoituskin oli semmoinen, että mä olin menossa maanantaina siis pääharjoituksen illalla oopperalla, että mä sain sen 1 lavaharjoituksen ja sitten tulee Tiinamäeltä viesti, että meillä on täällä tulipalo. Näyttämölle ei huomenna pääse. Joten mä kävin harjoitussalissa sen ilman Lerman Kreivi oli siinä ja ilman Filippiä mä kävin sen kerran läpi sitten siinä ja sitten mentiin suoraan ensi-iltaan. Ensi-ilta meni tosi hyvin ja oli hieno palata pitkästä aikaa Kansallisoopperan lavalle niin se Inquisitori-tarina meni. No niin. Mitäs tämä Kansallisoopperaa vaivaa, kun ne on sua pyytänyt? Siis, niin. Jollet haluaa vastata. Ei siinä ole mitään salattavaa. Se on niinku kuuluu niinku bisneksen luonteeseen se, että joissakin talossa niin sä olet luottolaulaja ja laulat joka vuosi ja sitten johto vaihtuu ja halutaan vähän jotain uutta vertakin ja mä olin kuitenkin niillä niin kuin Mikko Frankin viimeisenä vuosina, 2-3 vuotta, niin olisiko siellä 6 roolia niin kuin 3 vuodessa. Ja sitten mä en kuulunut niin kuin siihen uuden johdon, eli Lili Paasikiven ja tähän johdon, niin mä en ollut se ykkösketjun mies, ketä sinne haluttiin. Se oli näin yksinkertaisesti. Et siinä ei sit oikein niin kuin, jotakin tarjouksia oli ja sitten oli niin kuin, ei ne sit oikein, ne tuli aika myöhään ja tämmöisiä syitä.
Niin tapahtuu, ei se ole mikään Kansallisoopperan yllätyspiirre, että niin se maailmallakin menee. Mutta tietysti on se kova paikka niin kuin olla tälleen niin kuin ikävuosista 34 ikävuosien 46 niin laulamatta siellä, niin on se aika tuolle uran kannalta iso paikka, mutta se on ohi. Se on ohi. Nyt mä laulan sen tänä keväänä ja ensi keväänä ja 28 helmikuussa kuulee yksi sopimus, että kyllä nyt laulan siellä. No niin. Ja tässähän nyt on niin toukokuussa tulossa siihen Ratsumies. Ratsumies, joo. Sallisen. Joo, 2 viikkoa ollaan harjoiteltu ja nyt on niin tekniikan harjoitusviikko tämä viikko ja siellä vedetään niin lava-ajoitukset kohdalle nyt sitten niin on harjoitussalissa harjoiteltu ja ensi viikolla siirrytään sitten isolle lavalle. Sitäkään ei ole Kansallisoopperassa vissiin kuultu. Ei ikinä. Ikinä, niin. Tämä on ensimmäinen kerta. Se on vähän ihmeellistä. Miltä se tuntuu noin musiikillisesti? No se on hirveän mielenkiintoinen rooli ja mähän niin pitkälti aloitin ton roolin lukemalla niin kuin ihan Haavikosta alkuperäisnäytelmäteksti. Ja sehän on huomattavasti pidempi kuin tuo libreton versio ja se niin kuin jotenkin avasi ehkä enemmän. Sanotaan näin, että en pidä itseäni mitään maailman intellektuaalimpana ihmisenä, mutta piti hetken aikaa niin kuin tahia, että oppi ymmärtämään sen niin kuin ihan puhekielenä, mitä sen käytetään ja kaksoismerkitykset ja muut. Ja sitten tietysti noin niin kuin laulettuna, niin se sisältää laulamisen ohella, niin se sisältää niin kuin ihan normidialogia, joka on niin kuin semmoista musiikin taustalla, sitten sisältää semmoista niin kuin hyvin tarkkaankin rytmiin laulettavaa dialogia. Ja sitten sen balansointi ja kaiken niin kuin sen roolihahmonkin tekeminen, niin se on aika mielenkiintoista ja semmoista, mitä ei ole tullut sen tyyppistä musiikkia ehkä itse niin kuin ennen tehtyä. Onkohan se niin, että ne Sallisen seuraavat oopperat sitten kuitenkin jollain tavalla työnsivät sen, en tiedä. No on se vähän. No, tulee olemaan mielenkiintoista nähdä nyt toukokuussa. Sitten sä oot tehnyt kaikenlaista muutakin kuin itse laulan. Sä järjestit sen Bel Canto-festivaalin siellä. Joo. Niin. Sehän oli aika ihmeellinen juttu, eli moni teistä ehkä on käynyt siellä kuuntelemassa sitä, kun Wagnerin ringiä esimerkiksi soitettiin uruilla. Jokunen soitin oli mukana vissiin siellä. No se on vähän nyt vaihdellut vuosien mukaan, että kuinka paljon on soittajia ollut. Että olisiko nyt viimeisimpinä vuosina ollut aika lailla 8 tai 9 potilassa. Meillä on jousikvartetti ja sitten niin joku 4-5 puhaltajaa ollut. Nyt sitten on ollut tässä vähän tämmöisiä väisten vuosia, kun meillä on kirkkokin ollut remontissa tässä, että tehtiin Luvian kirkossakin viimeksi Tannhäuser ja niin poispäin. Nyt tänä syksynä itse asiassa ei me ole sitä vielä julkaistu, mutta siis tehdään lentävä Hollantilaiva. Me saadaan kirkko nyt takaisin ja saadaan ne sivuparvet niin käyttöön, niin saadaan 2 kuoroa niin varmaan molemmille parville. Se on nyt suunnitelmassa. Tässähän olisi tietenkin helppoa, jos olisi niin kuin tällainen, ajattelee, että asioiden pitää olla näin eikä näin, että eihän tuota ringiä nyt voida siis urkusähköä, mitään tästä. Ja nyt mä olen itse käynyt ja moni teistä on käynyt, ei se todellakaan ollut mikään huono keksintö. Ei se on huono keksintö ja sitten pitää myöskin muistaa se, että siinä on pedagoginen näkökulma. Ja se tulee kaikennäköisen. Tämä pohjautuu sitten mun omaan niin musikaalitaustaan, mistä se on lähtenyt lukioaikoina. Eli me aluksi tehtiin niin keskenään me oppilaat ja sitten me ruvettiin tuomaan muutama niin ammattinäyttelijä sinne aina isompiin rooleihin. Jota kautta niin oppii ja toisaalta niin kun näet viereltä, että joku tekee tosissaan asioita ja ammattimaisesti. Sitä haluan itsekin niin oppia tekemään sen samalla tavalla. Ja just tässä niin Wagnerissa, että meillä on niin vähän ammattilavoja täällä Suomessa. Että jossain pitää myös siihen Wagnerin repertuaariin, johon ilmiselvästi suomalainen äänityyppi sopii. Meillä on siihen kykyjä niin äänellisesti. Mä vaan olin käytännössä semmoinen, että tarvitaan joku, joka sanoo, että nyt tämä tehdään, ja sitten valvoo vähän päältä ja aukaisee ovet ja järjestää sinne vähän pullaa ja kahvia ja teetä. Ei siinä muuta tarvita. Sitten sanotaan, että ei niin voi tehdä. Miksi ei voi? Kumpi on parempi vaihtoehto se, että me teemme aina sillä, mitä kapellimestari on kirjoittanut tai säveltäjä on kirjoittanut ja tehdään originaalisetellä vai se, että yleensäkin sitten jätetään kaikki muut tekemättä. Mun mielestä se, että tehdään
On aina parempi ratkaisu. Oliko vaikea löytää siis halukkaita ja kyvykkäitä solisteja siihen? No, halukkaita ei ole vaikea löytää. Mutta sitten se, että niinku pitää niinku päättää se, että millä kyvykkyydellä pitää kuitenkin tulla näihin rooleihin ja pitää myöskin luottaa ja antaa mahdollisuuksia. Nyt en ole ehtinyt itse pitää niitä mestarikursseja, mutta me päätettiin se, että kun ihmiset tulee mestarikurssille, niitä kyvykkäimmät niin kuin aina pyritään miehittämään meidän tuotantoihin. Ja edelleenkin käytetään tätä meidän niin kuin ydinryhmää siinä tosi vahvasti. Jos olisi itsellä vähän enemmän aikaa, niin ruvettaisiin pitämään taas uudestaan isompia mestarikursseja ja saadaan seuraavalla laulajaisukupolvia. Se varmaan tuleekin eteen. Meillä on kuitenkin tarkoitus tehdä nämä kaikki isot Wagnerin oopperat. Me ollaan nyt tehty Ring, Parsifal, Tristan, Tannhäuser. Nyt tulee lentävä hollantilainen. Ensi alkuvuodesta tulee Lohengrin. Ja sitten meillä on niinku se 2027 unelma Meistersinger, niin jos me siihen päästään, se vaatii sitten vähän mielikuvitusta ja ihmisiä ja kaikkea, mutta kyllä me sen tehdään. Tämähän on aika fantastista, että sinä, joka olet nyt niinku keskellä tavallaan oman karjäärisi huippua ikään kuin, kuitenkin, sulla on kuitenkin ollut oppilaita ja joita ihmisiä, joita sä olet auttanut. Mä tiedän, että mulla oli tässä niistäkin luettelo. Pelkonen oli kai yksi sellainen, jota jossain vaiheessa joo, kyllä. Jossain vaiheessa opettanut ja muita. Muita niitä on paljon. Ja nyt mä edelleen siis, mä tykkään mentoroimisesta ja yleensäkin niin kuin ala kiinnostaa mua. Mä vietän iltakaudet sillä, että mä katson, että mitä tehdään missä, kuka tekee miten ja mua kiinnostaa se niin kuin rakenne ihmisten uran välillä. Ja tietyllä tapaa siinä on myöskin se oma hyöty sitten itselle, että siinä niin kuin jotenkin tulee aina ideoita itsellekin lisää. Ei ala niin kuin tulemaan semmoista, että minähän osaan tämän jo ja sitten vähän laiskistuu ja puuskistuu. No puuskistuu varmaan, mutta en ole vielä laiskistunut. Että pitäisi aina muistaa, kun tässä kuitenkin bisnestäkin tehdään, että pitäisi olla itsellä niin kuin suunnitelmia semmoisia, että vaikka sinut tunnetaan tietyistä asioista, niin sitten aina pystyisi vähän yllättämään jostain suunnasta. Ja just tämä Euroakin kanto on semmoinen, että esimerkiksi 10 vuotta sitten aloitettiin siellä tämmöiset yhteislauluillat. Ja yhteislauluiltojen ideana on se, että mä kerään sen ohjelmiston ja sen ideana on se, että se kehittää laulajansa. Siinä on paljon myöskin klassista pohjaa. Eli me lauletaan kaikkia haastavista iskelmistä ooppera-aarioihin, monologeihin, lasten lauluihin. Ja aina on jotain niin kuin rytmillistä haastetta, äänialahaastetta ja niin poispäin. Ja nyt 10 vuoden harjoittelun jälkeen niin tämä konsepti lähtee kiertämään. Eli meillä on nyt ensi kaudella Tampere-talossa, Turun musiikkijuhlilla ja nyt ollaan luultavasti tehdään myös Kansallisoopperassa yhteislauluja. Ja minä juonan itse ja mulla on todella hyvät jutut, siellä on hauskaa ja kaikki liittyy. Aivan. Tämä on kyllä oikeastaan, en tiedä tekevätkö nämä muut suomalaiset kuuluisat bassat sellaista. No kyllähän nyt täytyy niin mainita, esimerkiksi Jaakko Ryhänen on varmaan kiertänyt kaikki Suomen hän on vissiin nämä. Kyllä. Ja sitten taas Salmisen Matti on totta kai niin kuin, tällä niin kuin, iskelmämusiikille erittäinkin hyvin tullut. Ja sitten Matilla oli näitä sivuprojekteja, niin kuin vaikka Malmsterin Aapinen, Tapiola Sinfoniettan kanssa, Ei Ahvon kanssa kiersi, jonka mä perin sitten muun muassa Ouluun aikoinaan, että kyllä näitä on. Näitä on, joo. No, toisaalta heillä on kummallakin niin kuin karjääri. No joo, kyllä joo. Mutta periaatteessa. Eri sukupolvia ollaan. Joo, periaatteessa. Ei siinä. No, siis nyt sä olet tietenkin freelanceri. Kyllä. Ja se on ilmeisesti hyvä olla freelanceri. Erittäin hyvä. Että ei tarvitse olla niin kuin, että jonkun talon. Ei. Kyllä mä oon viihtynyt freelancerina, että totta kai sinne aina niin kuin jokaiselle kaudelle niin on semmoisia niin kuin taloja, joissa on luottomies. Että yleensä siellä niin kuin nyt tietyt, ne on semmoinen perusta, miten sitä rakennetaan. Vaikka mäkin olen nyt niin kuin viime vuosina paljon laulut Pariisissa, Chicago, Staatsoper und der Linden Berliinissä ja München, Bayerische Staatsoper siellä ja tämmöisiä. Siihen se rakennetaan ja sitten yritetään saada sinne semmoinen sopiva kokonaisuus muista niin kuin vielä. Ja kesät on aina hankalia, koska siellä on monenlaista niin kuin, taistelua, mutta mä oon nyt
tuossa Bayreuthin festivaalin kanssa ollaan nyt niin sovittu, että mä oon varmaan käytänyt seuraavat 5 kesää siellä. Ja laulat? Laulan monennäköisiä rooleja. Mullahan on semmoinen projekti, että mä saisin niin kuin ison yhdeksikön laulettua rooleja. Eli mä oon ajatellut niin, että niin sanotusta vähän italialaistyyppisemmästä Wagnerista, niin sieltä tulisi Lohengrin König Heinrich, joka tulee tänä kesänä. Ja sitten tietysti Tannhäuserista Landgraf ja sitten toi Intervahvatelisen Daland. Se tulee 26 kesällä. Sitten on Ring, siitä tulisi Fasolt, Hunding, Hagen, tulevat kesällä 26. Sitten tietysti vielä puuttuu Tristan und Isolde Marke, sitten Gurnemans Parsifal ja sitten Faulkner Meistersingeristä. Jos mä ne saisin kasaan, mä pidän sitä niin kuin yhtenä suurimmista meriteistä, mitä itselläni on, että mähän on ainut suomalainen bassi, joka on laulanut Hagenin Bayreutissa. Kukaan muu suomalainen bassi ei ole. Ja siellä on yksi toinen legendaarinen bassorooli, mitä kukaan suomalainen ei ole vielä Bayreutissa laulanut. Ja mä tulen laulamaan sen 27 kesällä, mutta saatte ihan itse etsiä tiedon. Mä en sano sitä julki. No mutta. Täytyy. Nyt voitte kuulla. Tiedostot löytyy kyllä. Tiedostot löytyy. No hyvä. Keksitään sitten, ehkä suunnitellaan vielä matka sinne. Katsotaan vaan nyt. Tämähän on aivan fantastista. On, ja se on niin kuin, täytyy nyt sanoa niin kuin toi Wagner-maailma ja saksalainen repertuaari, että kyllä mulla oli aina hyvin tuo saksan kieli niin kuin hallussa ollut. Ja tietysti siihen paljon kiinnitetty huomiota ja siitä kiitos jo niin kuin Suomessa opettajallani Sirkku Vauluskaitila, joka oli semmoinen niin kuin Wienin ja Berliinin koulima ammattilainen siihen ja kiinnitti siihen huomiota. Ja sitten Roland Herman, joka niin kuin jakso, rauha hänen muistolleen, niin jakso niin kovapäisesti vääntää tällaista eurooppalaista pässiä oikeaan suuntaan. Ei aina niin hellillä keunalla, mutta hyvää se teki ja se on tuonut semmoisen ammattimaisuuden mun tekemiseen. Ja sit pitää niin kuin, kolmantena pitää nostaa se, että kun mä ensimmäisen kerran pääsin Christian Thielemanin ja hänen näiden niin kuin coachien, ketä hän käyttää niiden kanssa tekemään töitä, niin se oli se, niin kuin se viimeinen silaus, että se on vienyt niin kuin sinne, että sitä on oppinut oikein niin kuin vihaamaan jokaista virhettä. Että nyt yrittää niin kuin oikeasti se teksti niin, että jokainen, vaikka et osaa sanakaan saksaa, niin ymmärrät, mihin konsonanttiin päättyy ja mitä vokaaleja siellä on. Se on nyt niin kuin se tavoite. Joo, se on aika ihmeellistä. Siis saksan kieli on täynnä konsonantteja. Jotkut italianot sanoivat, että eihän voi olla vähän näin, että vaikea laulaa, kun on liikaa konsonantteja, mutta kyllä se ilmeisesti onnistuu aivan loistavasti. No, kyllä se työtä vaatii ja sitä pitää aina muistuttaa ja hiljaa uudestaan. Että seuraavan kerran Thielemanin kanssa tehdään sitten Lohengrin Bayreutissa ja odotan innolla sitä ja sen jälkeen heti Ring hänen peränsä uusinta Berliinissä. No mutta tarkoittaako tämä sitten sitä, että italialainen repertuaari on jää niin kuin vähän varjoon ehkä? No ei se niin kuin jää, mutta kylmä fakta on se, että kun maailman parhaat talot alkaa miehittää, niin mä en kuulu niiden kolmen halutuimman joukkoon italialaisessa repertuaarissa suurin italialaisen rooleihin. Et saksalaisessa repertuaarissa mä kuulun. Ja silloin tietysti se menee näin ja olisi ehkä niinku tyhmää väkisin yrittää vääntää sitä sinne vaan Verdin huippulaulajaksi. Mä en usko, että mun niinku elinikä ja aika riittää. Valitettavasti. Kaikessa ei voi olla maailman paras. Ja niinhän se on aina, niinku, jos puhutaan ihan huippulaulajistakin, niin jos puhutaan niinku parhaimmista rooleista, niin ei niitä niin montaa ole. No niin. Et jos sanotaan huippulaulaja, että jos mietitään vaikka suomalaista bassoista, että mikä oli Artti Talvelan paras rooli, niin kyllä varmaan aika moni sanoo Boris Godunov. Niin, aivan. Ja sitten jos sanotaan, että mikä oli Matti Salmisen paras rooli, Hagen. No niin. Et silleen se niin kun, sitten niin kuin meillä jokaisella on, että siinä on ne muutamat syömähampaat ja sitten on se, mistä rakennetaan sitä muuta kalenteri siihen rinnalle ja sitten on kuriositeetit, joita voi tehdä esimerkiksi kotimaassa. No mitäs, kun nyt tästä kielistä puhuttiin, niin mitäs tuon venäjän kielen kanssa sitten pärjää tuossa? Mulla on erinomainen coach Berliinissä ja tutustuin häneen. Tehtiin
Tchaikovskin Jolanta, Kirill Petrenko, Berlin Philharmoniker ja mä olin siis, kaikki muut siitä miehityksestä niin oli niin kuin puhu venäjää äidinkielenä. Ja mä olin siis se ainut, joka laulettaa kuningas Venäjää. Ja se oli sitten aina niin kuin Petrenko pyöritteli päätään sen ensimmäisen päivän jälkeen. Sitten sanoi, että hän on hyvä coachi sulle, että se hommataan tänne. Ja sitten vedettiin Petrenkon tyylin todella pitkät harjoitukset ensin päälle. Ja sitten oli aina luki siellä harjoitusohjelmasta, että puhekoutsaus kares. Joka päivän päälle muut lähti syömään ja kaljalle ja mä tein 2 tuntia tekstiä joka päivä. Viikon putkeen. Että kyllä se, joo. Helppoa se ei varmaan ole. Ei se ole helppoa, mutta en mä tiedä täytyykö se olla. No niin. Entäs Italia menee ihan... No Italia menee, siinä se on niinku vähemmän, että siinä mä en ole niinku tarkkailuluokalla niinku venäjän kielessä. Mutta kyllä sitä tekee vaan, niin tyhmännekin oppii. Sä et oli joutunut laulamaan Don Carloa ranskaksi. Olen, mutta Inquisitor. Ja sehän on aivan toinen teos, niin, se ranskankielinen versio. Se istuu ensinnäkin äänelle paljon paremmin. Se on vaan niinku se, musta silloin kun se Inquisitorin tein, niin se istuu äänelle paljon paremmin. Muista kerran tarjottu sitä ranskankielistä versiota, Genève tarjosi mulle sitä, mutta mä en ollut vapaana valitettavasti. Ja nythän se menee kuitenkin, tästä nyt Suomessa käyty tästä jo debattia, kun Kansallisopera puhuu Don Carlos nimellä ja Tampere puhuu Don Carlos. Silloin se pitäisi olla nimenomaan se ranskankielinen versio, mutta mun mielestä se olisi hieno nähdä Suomessa se versio. Ei meidän välttämättä sitä balettia sinne tehdä. Ei sitä ole. Siellähän on paljon musiikkia ihan tuon Rion kuoleman jälkeen tulee aivan ihana melodia. Siinä on vähän Medi Requiemia siinä. Requiemia siirrettiin sitten jo ja muuta sellaista. Mutta ehkä se ranskan kieli jollain tavalla siirtää sen laulunkin johonkin toiseen paikkaan tässä päässä. No siirtää ja sitten tietysti kun se on niinku alun perin sävelletty siihen. Niin. Et siinä huomaa taas sit se Verdin taitavuuden. Kyllä. Mutta sitten on, niinku näitä valintakysymyksiä sitten, että niinku Pariisin opera kysyi multa, että he meinaa tehdä Macbethin, mutta he tekee ranskaksi. Joo. No. Sitten niinku nämä on näitä, että katsotaan mitä tulee. No, sitten pitää itse aina valita, että uskaltaako. Niin, mutta sehän oli niin sen Verdin kanssa, että joitakin teoksia hän teki Pariisille, silloin se ensimmäinen versio on ranskankielinen. Sitten muita operoita hän teki ensiksi italiaksi ja sitten teki toisenlaisen version. Niitä on kyllä. Että rahaahan Verdikin vaan halusi. No rahaa halusi. Sitä paitsi sitä ei oikein tulee ajatelleeksi, mutta hän asui ranskankielisessä, ikään kuin ranskankielisessä maassa tuo Parman herttuokunta, jossa nyt ainakin nämä virkamiehet puhuvat ranskaa. Ja se on ihan sama, että Wagnerhan kävi Pariisin oopperassa, niin hän kävi esittämässä lentävä hollantilaisotteita, että tämmöinen tulisi. Joo. Ja nyt kuunteli siellä niin ja sitä ja sitten johti sen, että ei tämä nyt oikein sillä, mutta tämä tarina on tosi hyvä. Että jos he halua käyttää tätä tarinaa, niin he vois sulle maksaa vähän tästä näin. Sitten he otti Louis Pietsch, joka teki Le Vasseur Fantôme. Lentävä hollantilainen, olen senkin laulanut. Tämmöisessä yhteislevytyksessä, missä oli sitten tämä niin kuin Wagnerin lentävän hollantilaisen alkuperäisversio, jossa Daland oli Donald. Ei kuitenkaan Donald Duck. No ei, eikä Trump. Joo. Mut piti muuten koomisista roolista sanoa, kun luit ton Dalandin arvioinnissa. Mä koen taas, että Dalandin on niistä rooleista, mitä niin Wagnerita saa olla, niin mä koen sen aika koomiseksi rooliksi. No siinä. No siinä on paljon huumorinelkeitä ja kuitenkin niin kuin hollantilainen itsessään, joka on mikään huulehette ja hymyilevä mies, niin alassa siinä, no niin, hyvä koppa, no niin, tytär. Miten näiden levytyksien kanssa, tehdäänkö niitä, niin ennen vanhaan tehtiin hirveä määrä, tehdäänkö niitä niin kuin tavallaan vähemmän nykyään, paljonko sinä esimerkiksi olet tehnyt oopperalevytyksiä? Siis vähemmän niitä nykyään tehdään, koska kaikki on tietyllä tavalla tehty. Mutta nykyään se niin kuin ehkä iso asia on se, että kun jokaisesta tehdään joku radiostream tai joku muu. Ja sitten tietysti on nämä niin kuin tehokoneistot, mitkä niin kuin Pariisin opera, Royal Opera House Lontoossa ja Met tekee näitä. Ja on sinänsä aina hienoa, että ne kun lähtee niin kuin pyörimään, niin sit saa aina niitä elokuvateatterin rojalteja vähän.
Tässä Open-Beltin palkinto on. No on, sielläkin. Grammofonia Joo. Siis mä olen kaksinkertainen Grammy-ehdokas. No niin. Kyllä. Ja ne on siis Ritari Siniparan Linna HK kanssa ja sitten juuri tämä yhteislevytys eli Vasse Phantom ja Der Fliegende Holländer. Ja se oli Mark Minkowskin kanssa ja hänen orkesterinsa nuoren muusikot ja muuta. Ymmärrän, no Don Giovanni Kuretsasin kanssa ja joku Wertherin DVD ja Boris Kornovin Piimen ja Kyniton. Asuja-aikanakin oli joku Mahlerin 8. sinfonia ja joo. Niin, Mahleri, sehän esiinnyt myöskin ihan muunlaistakin musiikkia konserttilavalla. Joo. Teet aika paljon, mikähän sulla on niinku tollainen suosikki sillä. Niin, no musta on nyt tehty semmonen, kiitos Venäjän sodan varsinkin, niin musta on tehty tämmönen Shostakovich-tulkki, että kyllä noin 13. sinfonia Babi Jaar ja sitten 14. sinfonia, niin ne on nyt varmaan niinku, niitä on tosi hieno tehdä ja niitä mä oon tosi paljon tehnyt, varsinkin 14. sinfoniaa ja sit kyllä se niinku Beethovenin 9 aina lämmittää sydäntä ja pullistaa rahapussia helposti, että se on sitä on aina mukava tehdä 4 minuutin työ. Ja hienoja orkesterien kanssa hienossa salissa, niin mikä siinä, ja saa vähän pistää frakkia päälle. Ja ihan hyvää musiikkiakin Beethoveniksi. Joo, ja sitten tietysti nämä niin kuin, joo, on ehkä semmonen niin kuin, mikä on pitkään ollut mukana, niin Rossinin Stabat Mater, niin se on, sitä mä tykkään. Se on bassolle ihan todella mainio. Että siinä on se kappella yksi osana kappella kuoron kanssa pitkä, niin se on tosi mukava. Ja Requiem on bassolle, niin kuin se on hunajaa. Siellähän nyt on kaikkea. Siellähän on trilliä. Siellä on ihan mitä vaan. Löytyy äänialaa ja hienosti kirjoitettua. Joo, niitä on hyvä tehdä. Ja mä nyt yritän niin kuin vuosien tauon jälkeen, niin mä niin kuin palaan nyt pikkasen tuohon niin yksin laulata, että lead-konsepteja yritän vähän pitää, että aloitetaan ensi vuonna parilla ja katsotaan. Se on vähän ongelma se, että aikaa tähän riittää ja sitä haluaisi olla niin kaikessa hyvä, mutta sitten mua alkaa järsyttämään, jos mä en panostaa siihen tarpeeksi. Ja kyllä mä kuitenkin rakastan sitä Wagner roolin laulamista enemmän kuin lead-iltojen pitämistä. Se on näin. No mikä on se opera-rooli, jota sä et ole vielä esittänyt, mutta haluaisit todellakin tehdä? Boris Kornov. Se on se. Nyt 2 kuukautta kun jaksaa odottaa. Niin. No niin. Sitten se tulee. Jos saisi kunnollisen niin kuin esityskauden tehtyä Parsifaalin Kurnematsista, niin se on sitten se seuraava. Että, korona torpedoi multa niin kuin Toronton produktioina, sitten Genevessä harjoiteltiin se kyllä, mutta sitten me tuli tämä koronalinko siellä. Se peruttiin esityskausi. Mutta kenraali päästiin vetämään ja olen sen konsertanttina laulanut, että se nyt niin kuin, en voi sanoa, että sitä nyt enää haaveilee, kun se on jo laulettu, mutta en mä tiedä, mulla on oikeastaan koko repertuaari. Niin. Kyllä. Mites olisiko teillä joku tällainen kysymys, joka tulee äkkiä mieleen? Kysykääpä nyt siellä. Siellä Staatsoopperissa, kun se lauloi sekä Fafnerin että Hundinin että Hagenin. Fasolt-Hundin. Jos perinteistä puhutaan, joo. Kyllä. Niin, miten, mä oikeastaan ajattelin sitä ohjaajan ja sinun välistä yhteistyötä. Se katsojalta näytti, että se meni äärimmäisen hienosti. Miten sä itse koit sen? No se oli niinku, mä muistan kun mentiin ensimmäisenä päivänä harjoituksia. Mehän harjoiteltiin silloin tämän koko ringin yhdessä. Me aloitettiin jo 8 kuukautta ennen ja Dmitri Dima Chernakov, niin hän on mielenkiintoinen tyyppi. Mutta mä tykkään hänen kanssa työskentelystä. Sehän on ongelma se, että koskaan ei tiedä milloin hän peruu harjoituksia 5 päivää putkeen. Että se oli vähän semmoista niinku semmoista sitten ja tietysti siinä oli isot muutokset kun Barenboim sairastui sitten ja kapellimestari vaihtui Christian Thielemaniksi ja tietysti Barenboimin ja Chernakovin suhde oli erityinen. Mutta mä muistan, mä ekana
päivänä kun keskusteltiin Diman kanssa, niin mä sanoin, että nämä täytyy sit saada silleen, että mä en esitä sitä samaa tyyppiä 3 oopperassa. Että kun tässä on nimenomaan se ero, että tämä ei ole se, että on Alberich, joka on jokaisessa osassa Alberich, vaan että tässä on niin kuin 3 eri tyyppiä. Ja hän jotenkin otti sen niin kuin täysin onkeensa ja oli itsekin sitä miettinyt. Mä tykkäsin, että me saatiin niin kuin jokaisesta tyypistä hyvin erilainen. Just niin kuin Fasoltista saatiin tämmöinen niin kuin veljensä alistama. Halusi olla isoa jättiläistä, mutta sitten kuitenkin on se tunteellisempi jättiläisistä ja oli paljon niin kuin Fafnerin alistama siinä. Mikä mun mielestä, mä koen itsekin, että se on se oikea ajatus siinä, niin kun näiden 2 jättiläisen, ei ole vaan se, että seisotaan suorana isona ja minä olen jättiläinen, minäkin olen jättiläinen. Että siinä pitää saada niin se selkeä ero, niin sen Fafneri ei kiinnosta se Freja yhtään, sitä kiinnostaa vaan se fyrkka ja valta ja mahti. Mutta Fasoltilla on se niin sweet spot ja se on halunnut myöskin tuntea sitä rakkautta ja mun mielestä se tuli hyvin siinä esiin. Sitten taas Hundingissahan ei ole mitään positiivista, että se on niin vaan... Se oli niin pelottava. No. Siis, oli sellainen tunne, että kohta se huitasee vaimonsa, mutta saattaa huitastaa meitäkin. No ehkä siellä niin kuin sen takia juuri, että siinä ei ole mitään semmoista niin kuin ulospäin näkyvää. Ei. Sieltä tulee se pahan papin rooli sielläkin läpi. Se on monesti se pahin niin kuin, mitä niin kuin Dima oli mun kanssa samaa mieltä, että se pahin väkivalta on sitä, niin kuin, mikä ei niin kuin heti kupli pinnalle, vaan se on semmoinen, niin kuin se pitää osata vaan rakentaa se ilmapiiri semmoinen, että varmaan muuten tapahtuu jotain. Mutta ei yhtään tiedä mitä. Ja sitä haettiin niin kuin Hundinkin. Ja sitten taas niin kuin Hagenhan on erittäin monisyinen rooli. Että siinä pitää ensinnäkin miettiä sen, että se jaksaa parhaiten olla läpi, niin sitä voi niin moni ajattelee, että Hagenille pitää olla kova ääni ja ruma ääni ja sitten se huudetaan olla läpi. Ja mun mielestä se on täysin väärä. Et siinä pitää niinku alussa niinku sä leikittelet siinä Gunterin ja Gudrunen kanssa ja sitten niinku kierrotaan ja okei, toi menee toi ja sitten hommataan se sieltä se. Mitä siellä vai? Kaikki hyvin, mä vahdin täällä ja sitten niinku tulee ensimmäinen monologi ja sitten toinen näytös, mun suosikkikohtaus on aina niinku isän ja pojan Alberichin ja Hagenin kohtaus. Se on vaan niinku mun mielestä siinä on se paras. Siinä on se koko esanssi periaatteessa, että tulee mun mielestä se Hagenin tausta just siihen, että sehän on niinku Alberichin luomus. Ja siihen on iskostettu se, niinku se kaikki se Alberichin katkeruus ja kaikki se, mikä lähtee sieltä treenikuvasta lähtien. Ja silloin kun se Alberich istui vaivoissa. Joo. Mutta se oli, ja Martin Kenslen kanssa kun sitä tehtiin, niin se oli hienoa, koska se oli ensimmäinen kohtaus, mitä me tehtiin harjoituskaudella. Mä oon aina rakastanut sitä kohtausta siinä, että se on kuitenkin se todella herkullinen. Ja sitten tietysti onhan se mahtava kohta sit se kuorokaista. Siinä pitää sit vaan olla niinku itseluottamus niinku aivan tapissa. Ja sitten sen jälkeen taas keitetään myrkkyä siinä Brynhilden kanssa ja Gunterin kanssa. Ja sitten pistetään 3. homma pakettiin. Mä kysyisin vielä sit siitä Bayreuthin Schwarzista. Sehän oli jotenkin kans mun mielestä kauhean hyvä henkilöohjaaja, siis kaikki toimii hyvin. Tosin piti kyllä lukea, että mitä se tapahtuu. Mutta miten sun yhteistyö hänen kanssaan sujuu? Meillähän sujuu yhteistyö tosi hyvin, että silloin 23, kun mä sinne hyppäsin sen tekemään, niin mähän tein 4 harjoituspäivää. Ja viime vuonna mä menin suoraan esitykseen, ettei tehty yhtään harjoitusta, kuten tänä vuonnakin. Eli mulla on niin 30.7. viimeiset kiusaukset Savonlinnassa. Ja mä lähden siitä suoraan yksityislennolla Bayreuttiin. Seuraavana päivänä on Götzilemerungin ensi-ilta ja sitten seuraavana päivänä Lohengrin ensi-ilta. Ja mulla ei ole siis harjoituksia, mulla ei ole Hillemanin kanssa Lohengrin eikä mulla myöskään Simon Youngin kanssa Götzilemerungin, että mulla ei ole mitään harjoituksia. Mä näytän videot vaan. Niin. Ja mutta tää oli Frau Wagner halustaan näin ja mä sanoin, että no toimi se viime vuonnakin, että riskihän on teidän. Mutta siis mulla toimi hänen kanssa hirveän hyvin, että totta kai niin mä allekirjoitan myöskin sen, että siellä on ehkä paljon semmoisia asioita, mitä ohjaaja miettii konseptissa, että tämä tarkoittaa nyt tätä ja tämä tarkoittaa tätä. Mutta ehkä siinä on pikkasen yliarvioitu se niin kun, tietyllä tavalla se käsityskyky, että mitä katsoja siitä saa irti ensinäkemältä.
Mun täytyy kertoa, että mun vieressä istui siis viime vuonna, olipa amerikkalainen tai joku kaveri, nuori kaveri, joka luki aina väliajalla kännykästään. Yritti selvittää, että mitä tässä oikein tapahtui. Ja kun juteltiin, niin mä sitten annoin hänelle vinkin, että osta ohjelmaa ja lue sitä. Joo, kyllä. Mutta ei ollut mitään sen, hänen kanssa oli ihan hyvä tehdä töitä ja sitten tietysti jotenkin kun itsellä oli semmoinen putki, että se oli siinä just ollut Berliinissä ja sitten mä hyppäsin Wiener Staatsoperin ja tein Bayreuthissa, niin siinähän tuli itseluottamus oli mitä levein, että kyllä tää nyt hoituu, tämähän on Weinhagen. Et kyllä se niinku tietyllä tavalla, kun sen ensimmäisen kerran kun se tekee ja siinä on hyvät ideat siihen rooliin, niin sitten jos hätä on suuri, eli uudessa ohjauksessa ei ole konseptia, niin kyllä se aina siitä vanha voi ottaa sitä mukaan ja yhdessä. Et eihän ne tapahtumat muutu vaikka tulkinta. Ja mun täytyy sanoa siitä Schwarzista, että on hän hirveän hyvä henkilö, ja kun katsoo niitä lapsia siellä lavalla, niin sehän on ihan käsittämätöntä. Kyllä. Jotkut aina haukkuu näitä regiteatteri-ihmisiä siellä Saksassa. Toimiiko yhteistyö heidän kanssaan? Ilmeisesti sä tulet hyvin toimeen monenkin ohjaajan kanssa. Mä teen rahasta monia asioita. Mutta kyllä mä tuun niin pääsääntöisesti hyvin toimeen ja mä oon niin koukuttunut siihen, että mä haluan löytää sen idean, mikä siellä taustalla on. Ja toisaalta pallotella sit siitä sen omankin, että mitä mä näen tässä ja mitä mä en ymmärrä. Että mä jotenkin osaan sanoa, jos en mä ymmärrä. Kysyn. Ja yleensä se jo muuttaa niin sitä, että ainakin mun pitää itse se ymmärtää, että mitä tässä niin haetaan. Että mä en halua olla semmoinen taiteilija, joka niin kuin katsoo ohjaajaa ja konseptia ja sitten tekee sitä lavalla siinä 3 viikkoa harjoituksissa ja sitten menee sellainen niin kahvilan pöytään oopperatalossa ja vähän siinä kattelee toista kollegaa, että sitä sun mielestäkin huono. Se ei ole sit ratkaisu, että jos en mä oon käyttänyt sitä omaa oikeuttani puhua siitä ohjauksesta ja vaikuttaa siihen, niin se on väärä paikka puhua selän takana kahvilassa kollegoiden kesken. Just. Ja sitten toisaalta mä oon niin kun itseni ulkostanut tästä iänikuisesta perinteinen ohjaus, moderni ohjaus, regiteatteri, että se on mitä se on. Ja kyllä ei mulla ole käynyt vielä urallani 21 vuotta kohta takana, niin ei mulla ole käynyt sellaista tilannetta, että mä olisin kovaa näiden niin kävelyproduktista, että minä tällaista paskaa tee. Että kyllä se kuitenkin asuntolainat ja ruoat ja lasten harrastukset pitää maksaa. On tää työtäkin. Sä viittasit tuossa alkupuolella tähän Harnoncourtiin. Olisin kovin kiinnostunut kuulemaan jotain vaikutelmia siitä yhteistyöstä, mitä teillä oli, jos sallit. Joo, kyllä siis yhteistyö oli erittäin hyvä ja se intensiteetti, mikä hänellä oli niin esimerkiksi silmissä, mitä hän halusi. Niin se oli niin semmoinen, mikä on jäänyt mieleen. Et sitä niin varmasti tiesi, että jos se oli tärkeää, niin tuntui, että niin ne silmät tulee 3 senttiä ulos ja niin pullotti sinne. Et siinä oli se palo. Hän oli kuitenkin iällä jo siinä vaiheessa ja sitten hän niin kuin, siitä voi olla montaa mieltä, että oliko tämä nyt sitten se, mitä Mozart alun perin halusi, tai oliko tässä niin kuin riittävän italialainen tämä ja tämä ajatus, mutta se, että hän selkeästi, niin kuin jos vaikka ensemble-hommaa tehtiin työtä ja hän ei ollut tyytyväinen niin kuin balanssiin tai jotain tämmöistä, niin hän niin kuin selitti sen, että hei, tässä kohtaa teitä on vain 6 saman aikaan. Mutta sun juttu tässä ei ole niin tärkeä kuin nämä 2 tässä näin. Hän niin kuin kädestä pitää ja tahdilta näytti, että näin hän haluaa sen. Ja se on semmoista niin kuin, joku sanoi sitä varmaan käsityöläisyydeksi, mutta se oli semmoista erittäin tarkkaa työtä, mitä hän siihen sitten halusi. Tietysti hänen oma orkesterissa siinä, missä vielä vaimokin soitti. Niin siinä oli tosi paljon semmosia niin kuin, ei ehkä soittokunto ollut orkesteri Venäjässä niin kuin parhaiten päivien tasoinen, mutta sitten kun on soittanut 50-60 vuotta yhdessä, niin kyllä siinä niin kuin joku semmoinen asia, mitä ei vaan niin kuin harvoin tavoittaa. Että hän kyllä tiesi, mitä hän halusi. No. Tuosta laulajan tiestä, niin milloin pikku Mika tiesi, että hänestä saattaisi tulla laulaja? Miten sun polku lähti liikkeelle? Oi, tää on pitkä tarina, sä tiedät. Mutta mä yritän tää niinku mahdollisimman lyhyesti siis.
ihan pieni Mikahan oli semmoinen, että niin mä tulen hyvin tämmöisestä niin penkkiurheilija kautta urheilullisesta perheestä. Lisänä se, että meillä on aina ollut radio auki. Ja äiti on aina laulanut radion mukaan. Ja siitä niin on tullut ehkä se musiikki on ollut hirveän luonteva osa sitä sitten. Sitten teiniässä mulle tuli harrastuksena teatteri. Mä menin sinne kavereitten samanhenkisten ihmisten parissa ja kauniitten tyttöjen perässä myönnän. Sekin oli ihan hyvä bonus siinä ja oli hieno viettää heidän kanssa aikaa ja vähän laulaa yhdessä ja tanssia yhdessä ja niin poispäin. Sitten mä ajattelin siinä mä lähdin heti niin ylioppilaskirjoitusten jälkeen, niin mä tulin tänne Helsinkiin ja opiskelin semmoisessa yksityisessä musiikkiteatterialan koulussa kuin Musiikkiteatteri Musti, joka toimi Aleksanterin teatterissa. Ja se oli tämmöinen niin päivälinja, missä opetettiin kaikki niin teatteritaidon perusteet miekkailusta, balletista, näyttämöilmaisuista, tansseista, rytmiikasta, steppauksesta, kaikki tämä. Ja sitten tehtiin vielä niin produktiota ja myöskin just sattumalta yhdessä niin, että siellä oli niin ammattilaisia meidän kanssa tekemässä. Että siellä oli Aapo Vilmusta ja Tarja Ylitaloa ja just tämmöisiä, jotka osasi sitä hommaa ja sitten me saatiin kasvaa siinä rinnalla. Ja sitten se oli kuitenkin oppilaitos, niin mä huomasin, että no okei, kaikki niin kuin lauluun liittyvät aineet, niistä on kiitettävä arvosanata erinomainen. Sitten rupesin siinä miettimään, hain teatterikorkeeseen, tämä olisi tullut 98. Ja pääsin 30 parhaan joukkoon. 16 valittiin, että mä putosin ihan niin kuin kalkkiviivalla, että on viimeisen päivänä vai viimeisten edellisen päivänä, kun putosin. Mutta siellä oli laulutesti oli yksi pakollinen. Ja mä laulan Akseli ja Elinor Hääväissä. Mä ajattelin, että tässä on yksi filmi juttu ja oli hieno valinta, näyttelijätkin ymmärtää. Ja se meni ilmeisen hyvin. Ja sitten siinä kun mä kävin kuuntelemassa palautteet siellä, että en päässyt, mutta näin. Ja sitten se niin siellä oli viimeinen, oli kirjoitettu niin huutomerkillä ison kirjan, että oletko harkinnut laulajan uraa. Ja siitä se sitten niin lähti, että sitten mä rupesin täydentämään sitä niin laulamisten lauluopinnoilla. Hain Rauman musiikkiopistoon siellä semmoinen lauluopettaja kuin Aita Kaaveri, virolainen, niin hän sitten otti mut avosylin vastaan ja laulatti mulle kaikkea. Ja sitten siinä ensimmäisen vuoden aikana, niin oli laulun mestarikurssi, mihin Aita oli itse menossa. Ja hän sanoi, että tuu se samalle, että siellä on varmasti, että se ottaa sut siihen kanssa. Ja me mentiin samalle laulun mestarikurssille Aita Kaaverin kanssa. Ja Aita oli se, joka lauloi ensimmäisen tunnin. Ja mä kuulin siinä sitten elämäni ensimmäisen ooppera-aarian livenä laulettuna. Ja Aita lauloi La Bohemen Si mi chiamano Mimi Niminaarian ensimmäisen. Ja en mä ikinä kokenut mitään sellaista. Se on niin kuin edelleenkin, kun mä jotenkin kuulen sen äänen, kun mä kuulen, niin kuin, se oli ensimmäinen kerta semmoinen, kun mä livenä kuulin se, että kun korkean sopraanon ja yläsävel sadet alkaa kiertämään se helinä kilinä siellä salissa, niin ikinä kokenut mitään sellaista. Ihan kananlihalla, kyyrynet valuu vai se oli sitten siitä sitten monen mutkan kautta siis mä yritin kovasti vältellä, että musta tulisi luokanopettaja ja sitten mä oon hakenut ravintolakoulun Perhoa ja päässyt sinnekin. Ja sitten kun mulla oli silloin varasuunnitelmana, että mä olin hakenut siis toiselle asteelle Jyväskylän konservatoriolle ja pääsin varasijalle. Siihen aikaan mä aloitin kuitenkin myöhemmän tekemään vasta teoriaa, että ne ei ollut kauhean hyviä sit siinä vaiheessa, mutta varasijalle kuitenkin. Ja sitten mä olin ottanut ravintolakoulun Perhoon paikani vastaan. Ja juhannuksen aatonaattona mun puhelin soi. Ja siellä sanoi, että täällä on Olavi Nieminen, Porin Palmgren-konservatorion rehtori. Että he on tällä päivämäärällä saanut toisen asteen muusikon koulutuksen opetusoikeudet. Ja tämä koulutus alkaa elokuussa. Ongelma on nyt se, että heillä ei ole enää mitään resursseja, nyt on juhannus huomenna, että heillä ei ole resursseja enää pitää mitään pääsykokeita. He ottaa muiden konservatorioiden varasijalaisia. Et sähän oot täältä meiltä päin kotoisin. Tulisitko? Ja mä siinä Olavi oman tyylinsä puhui erittäin hyvän niin myyntipuheen ja sanoi, että kyllä hän hommaa tänne kaikki Tamara Lundista lähtien sua kouluun, että ei mitään ongelmaa. Ja juteltiin ehkä semmoinen vartti siinä ja mä sanoin Olaville, että joo, kyllä mä tuun ja hyvää juhannusta. Nähtiin Olavin kanssa elokuun 1. päivä ja mä lähetin ravintolakoulun Perhoon, että nyt kävi näin.
Ja siitä sitten eteenpäin siellä mua opetti semmoinen kuin Raija Kemppainen ja hän taas tunsi Erkki Rajamäen, joka oli täällä Sibelius Akatemian puolesta ja mä matkustin Porista sitten Rajamäenkin oppijana Järvenpäähän ja Erkki haki mut asemalta ja majoitti mut siellä ja sitten mä pääsin ensin tonne Ruoholahden lauluopettajakoulutukseen Metropolialle, silloin Stadia. Siinä vuosi sitten Sibelius Akatemiaan ja voitin toisen palkinnon samana kesänä 2004 niin tuolla Mustakallion-laulukilpailussa ja sitten ensimmäinen ammattikiinnitys olikin sitten 2005 keväällä Ilman ja musiikkijuhlat. Ja silloin mä menin koelauluun Saksaan, Saksan kansallinen agentuuri ZDF. He otti mut listoille ja kävin 2 koelaulussa, Bayerische Staatstheater Karlsruhe ja sitten Lübeck. Ja molemmat halus mut ja sitten valittiin Karlsruhe. Muistatko mitään konservatorion Figaron häistä, jossa sä olit Figaron? Muistan, se oli Jussi Tapola ohjaus ja se on ollut 2005, se on just ennen kuin mulla on ollut se Ilman ja musiikkijuhlien debyytti ja ammattidebyytti. Ja se oli mun toinen oopperarooli sit se Figaro. Mä olin sitä tehnyt ekana vuonna ton Menottin Amalia yölliset vieraat. Ja muistan se produktio itse asiassa hyvinkin, se oli se hieno filmikamera, mulla oli joku musta baskeri ja punainen paita. Se on sellainen Tapolan elokuva-juttu. Joo, kyllä. Sehän on aika yllättävää siinä mielessä, sehän on suht korkea kuitenkin bassalle tai F-stä F. F-stä F. Mistä korkeammallakin lauletaan. Entäs Hargen, minne se menee? Hargen menee G-hän ylhäällä. Se nyt on monesti semmoinen huuto, mutta mä pyrin siellä laulamaan. Jotenkin. Kyllä. Mulla tuli tuosta perhosta mieleen, että onko sulla intohimo nyt sitten hyvän ruoan? No siis, jos ruoasta puhutaan, mä olin tuossa aikaisemmin tänään päivällä haastattelussa lehteen. Sitten siellä oli tämmöinen kysymys, että mitkä on sellaiset niin intohimot, varsinkin niin lapsiarjessa. Ja mä sanoin siinä tämmöisen kommentin, että mä oon semmoinen niin puuro- ja kakkamies. Eli meillä on semmoinen sopimus kotona, että aina kun on niin kakkavaipan vaihto, niin mä hoidan ne ja pesen pyllyt. Mä oon erittäin hyvä tässä. Ei ole ollut vaippaihottumaa kertaakaan. Ja sitten taas puuro on niin mun intohimo, että mulla on semmoinen niin 4 puuron kierto. Joka päivä keitetään puuro. Ja puispuuro, 4 viljan puuro, sitten toi mannapuuro ja kaurapuuro. Ja se on sitten tarkkaa. Se pitää olla aina täydellistä, mä yritän saada se aina täydelliseksi. Ja kyllä mä sanon, että meidän perheessä niin vaimo on se chef ja mä oon se keittäjä. Mä oon tosi hyvä pilkkomaan ja mä tykkään tehdä sitä niin valmistelutyötä, että hän saa sitten heittää ne finessimausteet, mutta mä teen aina sen niin perustasolla. Mutta kyllä semmoinen 30 hengen makaronilaatikko tulee, niin siitä tulee hyvä. Tosi hyvä munamaito siinä ja muutenkin tykkään tämmöistä, niin kun mulla on ystäväni kanssa sopimusta. Oikeastaan kaikki punainen liha, mitä me syödään, on peuralihaa. Mä olen metsästäjä ja me tulee 1-2 kokonaista peuraa per vuosi ja sitä meillä syödään ja monin tavoin laitetaan. Siellä joku ihan... Se oli Manetojan pohjalaisia ja Vallesmanni. Tuli hevosilla lavalle. Se oli ammatillinen debyytti heti komeasti. Siellä on toinen. Laulajatkin ovat ihmisiä, niin miten tämä palautuminen, niin kun kerroit tästä, että Savonlinnasta lennetään vairoittiin ja sitten taas mennään, niin eikö jossain vaiheessa kuitenkin pitäisi levätä, miten se voi järjestää? Joo, pitää levätä ja sitten kun se on vähän niin kuin, että kyllä se kuitenkin verot pitää aina maksaa. Että tämmöisiä ne kuulostaa hienoilta ja ne onkin hienoja, koska ne on itsellekin erityislaatuisia tapahtumia, mutta ei niitä koko ajan voi tehdä. Mutta se on niin kuin jotenkin ehkä semmoista tiettyä hulluutta ja intoa riittää niin kuin kokeilla, että pystyisikö tonkin tekemään. En mä vielä tiedä, miten se onnistuu. Mutta on mulla aika paljon kaikennäköisiä keinoja, että sit pitää niinku huolta niinku kehosta totta kai mä oon kyllä hyvä siinä, että jos mä tiedän, että okei, nyt ruvetaan olemaan rajoilla, niin kyllä mä osaan pitää niinku turpani kiinni, että en mä sitten niinku meillä harjoituskoppia lämmittelee ääni 2 tuntia, että joskus se päivän ensimmäinen ääni on se niinku roolin ensimmäinen laulettu ääni.
että mulla on hyvät hermot ja se on sitä taas niin sitten mä pidän yllä, niin mulla on tosi lämpimät suhteet vanhempiin, me jutellaan melkein päivittäin. Mä yritän pitää semmoisen 50-50 suhteen, että kun he haluaa sanoa omia tietysti vähän itselleen enemmän aikaa, niin mä yritän katsoa minuuttimäärät suurin piirtein ja soittokerrat vuoropitäin. Mutta meillä on tosi tiivit suhteet vanhempien kanssa ja mulla on tosi tämmönen niin kuin tiivis ja aika laajakin ystäväverkko. Ja mä oon sitten sen ystäväverkon semmoinen niin kuin dynamo-soittelija, että mä aina soittelen kaikkien perään ja mä muistan ne syntymäpäivät ja laulan sitten WhatsApp-viestejä. Jos on tenorin syntymäpäivä, niin mä yritän laulaa jonkun älyttömän korkean sävellajia, ja jos on basso, niin mahdollisimman matala tietysti. Ne on tällaisia niin kuin, ja semmoinen niin kuin tietynlainen huumorintaju, niin se on hirveän tärkeässä asemassa. Ja sitten tietysti toi elämäni paras vastapaino niin on perhe-elämä kotona, vaimon lapset. Se on niin kuin, ei niitä kiinnosta mitä Haageniana missä on laulannut. Sitten lähtee vaan pikkuset kultakalat lammessa, oi. Niin se on sitten vähän eri repertuari ja en mä tiedä, kyllä se kakkavaippojen vaihtaminen, niin se on ihanaa. Mä tykkään. Se on niinku sopivaa vastapäin. Nyt saatiin se salaisuus. Kyllä. Kulkeeko perhe vielä mukana siis sulla? Perhe kulkee mukana kaikkialle niin kuin tämmöisiin operakeikoille. Tämmöisiä 3-4 päivän konserttireissuja, niitä mä teen yksin niin kansainvälisesti. Että se on sitten kun se niin koko junan ottaa mukaan ja lapset ja kaikki tavarat, niin 140 kiloa tavaraa, niin se on niin kuin aina laskintenkin joskus. Sitä oli 140 kiloa noin. Ja ehkä noin pienen reissulle, niin se on sitten jo vähän niin kuin liian rankkaa lapsillekin. Mutta muuten kulkee koko ajan mukana. Minkä ikäinen lapsi? No Elisa täyttää vanhempi niin 3 vuotta nyt kesäkuussa ja Aleksa on nyt 15 kuukautta, että syntyi tuossa 23 jouluna. No niin, Joo. Jaa, kuulkaa. Sä teet uutta roolia, niin onko sulla joku coachi, jonka kanssa sä teet tai oikeastaan töitä, kun sulla on monipuolista? Joo, no siis mullahan semmonen mä oon aika semmonen yksinäinen susi, että mä tykkään tehdä itse tosi paljon yksin, mutta mun semmonen salainen ase jo vuodesta 2003 on ollut Hans Otto Erström, ja Hans Otto Erström tekee mulle harjoitusnauhat. Mä oon tehnyt jokaisesta mun roolista, mitä mä oon sen jälkeen tehnyt. Ja mulla on ne kaikki tuolla niin kuin sähköpostissa, että jos tulee jostain hyppäyskeikkaa, niin sieltä ne samat nauhat aina lähtee ja sitten tehdään. Että hän on semmonen, niin kuin Hans Ottolle sanonutkin, että hän on semmonen, niin kuin, ne on vaan niin hyvät ne nauhat. Hän asuu Viinissä. Hän asuu Viinissä ja on siellä korvetiittelynä, joo. Ja hänelle niin kuin, hän on ollut tosi merkittävä asemassa. Mä kuulen Hansolta näitä tosi usein, vaikka tosi harvoin nähdään. Että niistä nauhoilta aina. Ja sitten kun on semmoinen kieli mikä on mulle niin kuin ei niin vahva. Puhutaan vaikka Unkarista tai Venäjästä tai Ranskasta, niin mulla on niihin ihan huippukoutsit, mitä on sitten tullut ruutiitten kautta, että ne mä teen erikseen. He tekee mulle myöskin niin kuin tekstinauhat, lukee rytmissä ne asiat, mitä pitää olla ja sitten mä sieltä yritän niiden kanssa ja sitten otetaan vielä, milloin nähdään livenä tai muuten niin kuin joku Zoomin kautta, niin puhutaan niitä läpi ja pauhutaan läpi ja mä lähetän nauhoja ja sieltä tulee palautetta. Nyt tuli oikein Tanskaa. Milloin se oli Tanskaa? Toivottavasti en koskaan. Joo, taikahullu pyydettiin just Norjassa, mutta mä en ehkä vielä vähän emmin. Jaa, kuulkaa. Mä olisin kysynyt vielä, nyt kun sä oot laulanut viimeiset kiusaukset ja sitten laulat tätä Sallisen ratsumiestä, niin ja puhuit tästä, että oli aika vaikea, niin kuin, tai siis sait tehdä vähän töitä sen ratsumiehen kanssa, niin mikä ero näillä säveltäjillä, kun he ovat aikalaisia ja tehneet samaan aikaan oopperat? No joo, tietysti kun viimeisiä kiusauksia se Paavon virsi ja sen muunnelmat niin kuin aika paljon hallitsee melodillisesti, niin se on ehkä vähän helpompaa. Yhdistäviä tekijöitä on semmoinen tietynlainen rytmiikka, mitä pitää, niin kuin, että siellä pitää aika tarkalleen laskea, ihan niin kuin matemaattisesti laskea tiettyä tai muuten putoo kyydistä. Et se on niin kuin yhdistelmä, mutta sitten Sallisessa on tämmöistä niin kuin, oikeastaan kaikki viimeisissä kiusauksissa on laulettua, paitsi sitten alussa on tämä dialogi, jossa on hyvin vähän Paavola ja nämä puhuu sitten musiikin päälle tämä Paavon toinen vaimo ja sitten kodinhoitaja. Niin
Mutta sitten taas niin Hallisella on tämmöisiä, että on ihan selkeästi niin kirjoitettu puhereplikkejä, mutta hyvinkin niin rytmiin ja ne pitää olla rytmissä. Se on niin semmoinen erityislaatuisuus. Sitten on semmoisia, mitä toinen toisella ne käyttävät tiettyjä semmoisia niin rytmisiä koukkuja, vaikka Sallisen synkooppi, mikä aina niin tuntuu siltä, että se lähtee niin 800 iskun liian aikaisin, mutta se on vaan kirjoitettu niin, että sitä sitten siellä pohditaan, että onko se sana sinä vai siinä. Sitten kysytään aina, nyt voidaan vielä kysyä säveltäjällekin. Onko hän tulossa, Sallinen tulossa? Sallinen on tulossa ensi ilta ja siihen sitten tulee tämmöinen erityistapaus myöskin. Siinä on kaikenlaisia jotain erityisfanfaaria sävelletty ja sitä juhlistetaan siinä. Se on melkein loppuun, kun tulee jotain hajapaikkoja vielä olla, että siinä ensi illassa. Mutta hän ei ollut niinku harjoituksissa? Ei ole vielä ollut harjoituksissa. Noihin muihin esityksiin saa kyllä vielä on paikkoja kyllä, että kannattaa varmaan mennä. Joo. Joo. Mä uskoisin, että tulee hyvä produktio ja se tietysti teille hyvin tuttu Minna-Liisa Värelä tekee Annan rooli siinä. Aika hyvin paukkuu. Ja niin kuin tässä nyt sanottiin, tämä on vissiin todellakin ensimmäinen kerta, kun tämä Ratsumies on Kansallisoopperassa, mikä on vähän yllättävää. Joo. Siinähän on tosi upeat nämä. Ne on 3 laulua unesta. 4. 4, niin joo. Joo, ne on kerätty niin siihen orkesterisarjaan sitten niin erikseen myöskin. Ja tossahan ne on sitten täällä, joka laulaa sitä naisen roolia ja sitten Anna, niin on molemmillaan näitä. Oliko Maiju Vahtalo teki Stipekin? Joo. Joo, on. Maiju laulaa sitä naisen roolia. Niin mä katsoin. Joo. Kysymyksiä olisi vaikka vielä mitä. Antaa tulla, kyllä mä vielä. Kysymys liittyen siihen, että kun esimerkiksi Bayreuthissa niin on aika lailla erilainen, että varmaan laulaa kuin mitä jossain Savonlinnassa tai sitten Staatsoperissa, niin miten se onnistuu? Miten se Ehkä mä sanon tähän sen Matti Talvelan sanoi, että minä tuon akustiikan mukana. Et se on niin kuin, ehkä se on, ja sitten mä ajattelen sen näin, että justkin tää paljon puhutun oman festivaalin Euroopan Pelkanton kautta, niin kun on tottunut laulamaan ihan missä vaan. Ja sitten jo silloin niin Roland Hermanin opissa, niin ei se niin kuin, tämäkin on pieni tila, mutta kyllä mä nyt pyrin laulamaan samalla tavalla, että silloin kun lauletaan kovaa, niin lauletaan kovaa ja silloin kun lauletaan hiljempaa, niin lauletaan hiljempaa. Ja sit vaan niin kuin, kyllä se, ehkä ei kannata liikaa mennä myöskään niin kuin tilan orjaksi. Tälleen mä yritän ajatella sen, että jos se toimii täällä, niin kyllä se nyt pitäisi toimia siellä. Miten paljon sitä itse asiassa jossain hyvässä salissa varmaan tulee takaisin, että kuulee vähän miten se ääni siellä soi ja sitten jossain muualla ehkä ei kuule mitään itse. No siitä on ne erot, että kyllä se tietysti se on niin henkisesti se, että jos et sä kuule itseäsi niin hyvin, niin luotatko siihen. Niin. Et toisissa tiloissa sitten, ja sitten jos ruvetaan oikein puhumaan haasteellisista tiloista, niin ne on niin jotain tämmöisiä Roomassakin, kun ollaan ollut tosi isoissa kirkoissa, niin se 9 sekuntin jälkikaiku. Joo. Siinä saa Fermaatilla miettiä, että no niin, mä lopetin laulamisen nyt ja ääni kuuluu edelleen. Et kyllä se totta kai se vaikuttaa, mutta siinä pitää niinku oppia vähän niinku manipuloimaan sitä omaa mieltäkin, mutta siinä helposti unohtaa sen, missä on ja mitä laulaa ja kenen kanssa ja mitä varten. Paras akustiikka on niinku sama kuin Kansallisoopperassa, huomaa hyvin, kun tuossa on käynyt harjoituksessa. Niin kummasti siellä esitysiltana aina, niin siellä on siinä portaikossa, pyöräportaikossa, missä on betoniset portaat. Ja ei että siellä kaikuu hyvin, niin siellä kaikki laulajat käy vähän kokeilemassa, niin tuntuu hyvältä. Ja tämä on ensimmäinen kokemus, kun mä olen mennyt siihen taloon käymään. Ja silloin on ollut, se ei jollain kierroksilla, en muista mikä, mutta se oli silloin Parsifaa. Ensimmäinen ihminen, kenen mä törmäsin siellä, kun mä menin niihin pyöräportaihin, niin siellä oli Esa Ruuttinen, joka lauloi Klimsonia täyteen ääneen. Mä ajattelin, että herran jumala, mikä ohjus tuolta tulee, että niin se kuulosti melko pelottavalta. Se oli hyvä akustiikka. Onko sellainen skaalaoperan akustiikka niin hyvä, kun ne kehuu laulajalle? No siis näin niin kuin yhden lauletun näytöksen kokemuksella, niin mä oon ollut siellä yhden esityksen. Just. Että kyllä se oli ainakin hyvä. Joo, mutta ei siinä paljon ehtinyt kuuntelemaan, kun Ferruccio Furlanetta painoi Filippiä vieressä. Niin
Niin. Yritti vaan olla sillä, että ihan hirveästi edes jalkoja. Hän nyt niin kuin ne sanoo tässä lehdessä, että hän on tullut tollainen. No siinä repertoarissa kyllä. Joo. Kyllä. Et joku tässä kysyikin ja mä muistan, niin kun mä sanoin, että joo, arvostan häntä tosi paljon. Ja sitten joku väärältä toimittaja kysyi, että no mitäs mieltä sä oot tästä Ferruccio e Furanetta Winterreise-levityksestä? Mä sanoin, kiitos. Sieltä oli, että on näin. Hieno laulaja. Näin se on. Ei, kyllä hän oli hyvä siellä. Kyllä. Laulaa edelleen. Laulaako se? Joo. Tästäs minkä se on vasta 70. Oi, on vasta 7. No niin. Jaa, kuulkaa. Onko tullut aika kiittää Mikaa tästä vierailusta? Tämä oli aivan fantastista. Kiitos.